Ota se radiaattori, lähde vetää! Tule! No ei se seitinsä kiinni! Se sai mut ja tuumin. Oh my god. Ei vittu. Oliks teillä kaikki nää kamat vielä mukana? Kuolemassa! Mä oon se kyydissä! Kuolemassa! Ei! Lapio. Täällä ei vaan 2, koska meillä oli varaa kahta. Nyt flashback. Tulee ihan BTSD tästä äänestä. Joo. Siis kun eka kerran mä pelasin Little Company, niin sitten eikö tää ole vähän samanlainen musiikki muuta Niin. kuin... Mä oon jostain kuullut tän musiikki. Vois vaan, että mä pamautan sua päähän tän lapia. Älä vaan yritä uusiksi. Ei se käy kipeästi sitten. Oh fuck! Oi saatana! Tubi! Mä otan ton lapio! Pysy paikalla! Juoksee! Mikä siellä on? Ei mä tipun! Vittu tyhmä. Missä te ootte? Vittu main entrancella, missä muualla. Mä oon niin kova äänen täys. Joku jätkä vaan vittu huutaa. Tuolla on jotain luuttia. Nevermind, ei oo vittu mitään. Oi, smells here. Tää kyllä haisee joo. Ei mä voin releittaa. Pakko laittaa ovea kiinni. Ei ookaan, mä kyllä tiedän sen. Vittu vammainen, pää kiinni. Niin se pelkää meitä. Menenkö ekliin? Vää! Menenkö ekliin? Vää! Mennään seuraavaksi Saturniin. Antakaa mä oon seuraavaksi siellä vitun pöydällä. Vittu tee. One day to meet Profit Quota. Oi ei. Ai sori. Vittu sä yrität, saatana. Vittu sä yrität. Mä oon punaisella. Okei, sori. Tää on retardi. Oi vittu. Vittu äpärä tuu. Varo. Juokse. Ei toi Fred. Fuck! Apua! Ei se on ihan safe, se on safe and sound toi tyyppi. Ei se oo evil like that. Mä osoitan sitä. Se ei oo evil like that. Oi never mind. Fuck sää vittu. Fuck tää vittu röllimähän kölli saatana. Vittu se kuoli. Mä osuinko? No vittu sä olit sieessä. Oma vikas. Juokse. Ei mitä vittua sä hyppäät! Sä oot ihan tyhmä! Miksi sä hyppäsit? Okei, parempi mennä. Kamat. Mistä kaikki kamat? Huuda! 170. Huuda! Vai onks toi vasta? Huuda! Vittu vamma! Se ei ollut se oikee NPC,
Hiljaa! Joo. Tubi, No. mennään. Moi toveri. Oliko Alke tosi fiksu? Se oli semmonen saatana tyhmä paskakasa. Ajaa! Ei! Kato minkä mä sain. Kato mikä mä sain. Eiks tää nyt tuu enemmän monstereita kun sä oot? Joo. Se radiaatio kasvaa, niin spawn rate kasvaa. Katsotaan, mä katon vielä tolleen nopeasti nää huoneet. Oi, tässä on useampi. Ui vittu. Just pään. Kauankin se on vai? Täällä on lisää asioita. Joo, niin onkin. Mä kuulin jotain paskaa. Mun invi on täynnä. Joo, tuu pois sieltä. Onks siellä lisää tavaraa? En mä nähnyt. Lähetään vittu. Vittu kun tää oli successful, niin tosi successful.